Kauden viimeinen ottelu Turun Tovereita vastaan on jo tavallaan merkityksetön. Ilveskissojen nousu on varma, joten nähdään kissat pelaa hivenen erikoissa kokoonpanossa. Muun muassa maalivahti Peltonen on keskushyökkääjänä. Asikainen Vihtilä. Vihtilä laukoo päin puolustusta. Maalissa on Tuomisto. Sitten Vihtilä keskittää vasemmalta, mutta ei sen kummallisempaa tulosta. Tässä välissä Vihtilä on laukunut 0-1. Kissat hyökkää, maalivahti torjuu. Vihtilä laukoo kovaa, mutta ei. Asikainen keskittää, maalivahti nyrkkeilee. Tämän jälkeen Miettinen nostaa oikealle, Hymypeltonen jallittelee. Ja Vihtilä pääsee läpi, laukoo 0-2. Tilanne kissojen maalissa, Tuomistolla töitä. Miettinen oikealta, keskitys. Vihtilä pukkaa, mutta ei. Ja sitten Heikki Salo täräyttää kissojen 0-3. Tutokin alkaa hyökkäämään vähän enempi. Kissojen puolesta Ristimäki katselee ja antaa vähän taakse ja sieltä lauvotaan yläripaan. Sitten Raittinen nousee vasenta laitaa keskelle. Miettinen veto jää törsäksi. Sen jälkeen Tuto ja komea laukaus volleystä. Rutger Pettersson kaventaa 1-3. Puoli aika on vaihdettu kenttä poikituksen oikealta kulma ja toinenkin. Tuton puolustus purkaa. Tulee keskityksiä tiuhaan kuin Englannin liigassa, mutta pallo ei löydä Tuton verkko. Sitten Tuomistokin saa hommia. Jälleen keskitys maalille, mutta ei tulosta. Vihtilä pääsee pukkaamaan, menee yli. Tuto laukoo ylähirteen. Tuomisto töissä. Vihtilä ei ihan kerkiä tähän keskitykseen. Sitten Tuomisto laukkoo vähän ohi, mutta nyt etukulmaan, orava ei aivan kerkiä peittämään. Vesasto tekee 2-3. Ilveskissat hyökkää edelleen oikeaa laitaa. Siinä pudotetaan melkein maaliviivalle. Tiukka tilanne Tutolla, mutta ei. Kulman jälkitilanteesta Tuomistoa rikota ja vapaa potku. Ja näin ottelu päättyy. Ilveskissat aloittaa nousujuhlat. Tutolle kävi tänä vuonna vähän huonommin. Ja ensi kaudella näemme Ilveskissat mestaruussarjassa.
Tämä on Turun Sanomien otsake Ilveskissojen kauden päätöksellä.